No niin, ja tänään olemme sitten vuorostaan Mikkelissä ja entisessä Itä-Suomen läänin pääkaupungissa. Tarjotuksena olisi mennä tänään katsoa toista liigakarista matsia, Jukurit vastaan Tampereen Ilves. Ja metsä tietysti täällä Pelsulina kaulassa, että tää menee ihan hyvin tälleen. Niin lähdetään tästä tonne hallille päin sitten katsoa, että minkä siellä on meininkä tällainen tää Mikkeli nyt sitten on, että lähdetään tonne jäähallille päin tässä käppäin. Joo, tässä kun Mikkelin katon, että mennään sitten eteenpäin, ei tässä kyllä yhtään näe, että täällä tänään pelattaisiin niinku joku liigakarista matsi, että liigajoukko olisi niinku kaupungissa, että ei täällä niinku, tää on vähän tämmönen maalaispitähän tää Mikkeli on, että täällä vähän noin kiekkovaikuttajat tuolla missä ne on, että ei täällä kaupungilla kyllä muuten niinku juuri mikään näy, että jos on Lahdessa nyt oltais hemmettiin, niin siellähän Pelsuliput vittu liehuus jo kilometrien säteellä näkyys, mutta ei täällä kyllä yhtään mitään Jukureiden hommia näy täällä Mikkelissä. Jatketaan nyt matkaa tässä sitten. Ja sitten meitä vastaan tulee tämmönen liikenneopasteet, jossa se näyttää, että Jyväskylä ja Lahtea. Ja Lahti olisi tosta nyt tonne vasemmalle, mutta ei nyt varmaan takaisin päin tuolla Lahteen kuitenkaan laita, kun jäähalli tulee eespäin. Ja Hans Mikkelestä näkyy aika kovia polkemaan pyörää, kun täällä erikseen varoitetaan pyöräilijöistä. Ja siellä takana loistavat paikalliset ulkojäät. No niin, nyt aletaan kyllä olemaan jo aika korvassa täällä ilmeisesti. Täällä alkaa pusikko lähenee. Mutta hei, tuolla kyllä lukee, että Mikael ja Kalevan kangas. Eli täällä on Mikael Granlundin tämmönen oma halli ilmeisesti, mutta valitaan mennyt kuitenkin tää Kalevan kangas sitten. Ja siellä se jäähalli on, niin tosta pitäisi kääntyä. Tässä on joku polku löytynyt, niin mennään vaikka tästä näin sitten. Ja sieltä näköjään löytyy joku paikallinen räkälä ja joo, kyllä on hiljasta Mikkelissä eikä uskoista tuolla jossain eessäpäin tässä jäähalli. Kyllä sellaista metikalta näyttää, että mut kai sinne, se siellä on kerran autokin sinne menee, että ei niinku välttämättä ulkopaikka, kun täällä on kyllä tietysti Mikkelissä jäähalli tuolla noin. Että kyllä on Mikkelissä teidän muuta teitä tämmönen todella hemmetin pitkä tämmönen kiitarita tonne jäähalli. Että tässä varmaan auto oli ihan hemmetin hieno ajaa vähän kovempaakin. Että tässä voi taitaa olla jossain kohdassa jotain pieniä töyssyjä, niin se vähän estää tätä paikallista nuorisoa täällä vähän rilluttelemassa. No niin, tämäpä sitten sattuu sopivasti, kun tänne jäähallille saavutaan, niin täällä on humalaiset tamperelaisfanitkin saapuneet juuri paikalle. Odotetaan, että ilmeisesti vielä linja-autossa on karsinassa jotain lippuja. Meillä on varmaan tämmöinen joku sääntö olemassa. Ja mitä lukee Ilveksen pussin etuosassa? Naisia voisi olla enemmän. Tämä se on myös Tampereesta jotenkin sitten. Ja mikä meininki? Kumpi voittaa tänään? Näin juuri. Sieltä tuli. Ja siinä se nyt on. Tämän illan taisteluareena. Legendaarinen Kalevankankaan jäähalli. Ja mennään taas sisälle nyt sitten tästä näin. Ja tästä ilmeisesti pääsee menemään. Ja kyllä. Kiitoksia. Lippukin on valmiiksi ostettuna ja näin edelleen. No niin, nyt olemme taas sisällä hallissa sitten ja tämmönhän tää nyt on sitten, että ketkä täällä on aikaisemmin käynyt, niin tietää, että on tämmönen näin. Tää on taas tämmönen pieni tämmönen tutustuminen itse halliin tänne käytäville, vaikka tässä aikaa vielä ennen pelin alkua, niin katsomaan mitä täällä on. Popparilta ainakin löytyy ja limpparia. Ja tähän meinataan vähän uudistaa sitten mennä ensi kauden alkuun tätä hallia. Tai pientä jumbotroonia pitäisi tulla ynnä muuta. Ja täällä on tämmönen Jukureiden oma fanikauppa. Voidaan katsoa vähän valikoimaa mitä tää näyttää, kun miten Mikkelissä fanitetaan tänä keväänä. Pinkkiä paitaakin löytyy ja fanipaitaa ja on kättä ja kahvimukia näköjään ja pupparia löytyy ja pyyhettä ja pikkufreesiäkin löytyy. Ja hallin käytävällä näyttäisi tältä näin ja tää on nyt aika hiljasta vielä, mutta varmaan tässä jossain vaiheessa sitten enemmän porukkaa täällä ja tänään ilmeisesti ennen tätä kautta nämä kahvilatilat hieman uudistettiin ja täällä otetaan jo pientä spurttia ilmeisesti.
kiipeilytelineitä löytyy täältä, jos alkaa itse pelistä ylsyttää, niin täällä voi ilmeisesti kiipeillä sitten. Tämmöstä tää vähän on nää mestishallit vähän, että mut ei tässä kyllä mitään valittamista, että jääkiekko on se pääasia, niin täällä kuitenkin saa poppareita ja makkaraa ja kaljaosiosta ainakaan löytyy tätä peräpuolta hallia sitten. Siellä on kaljat jo komeassa rivissä. Täällä toisessa päädyssä hallia. No niin, sit saimme haastatteluun Mikkelin suurimman Jukurit-fanin Villeen tähän näin. Niin Ville, kerropas tänään, että mitä odotat illan peliltä? Ei niin tästä jännittää niin paljon. Häh? Kyllä vaan jännittää, mutta ei tässä. Pitää vaan nauttia siitä jännityksestä. Nyt niin. Saa kerrankin jännittää. Mitä sä oot siitä, kun kerrankin liigajengi vierailla Mikkelissä? No nää on toiset liigakarsinat, mitkä mä näen, niin kyllä nää on ihan hienoja hetkiä. Missä nää ensimmäiset oli? Ne oli se Sport S-sarja. Aivan. Tolpasta ulos. Niin. Parempi säily. Toivottavasti nyt käy samalla lailla parempi nousee. Aivan. No mitä sitten toi maalinteko vähän oli viime pelissä vähän ongelmallinen, niin mitä muuta pitää parata kuin maalinteko viime peliin? Semmonen huolellisuus vaan. Huolellisuutta. Kyllä. Sillä päin. Mikä on illan slogan? Maali. Se on. Maali! Se on aika hemmetin laittaa kyllä. Mutta varmaan enemmän kuin yksi ehkä tehdään. Saa nähdä miten käy. Mitä se riippuu teistä? Ei. Aivan, no niin. Kiitoksia. No niin, Mikkelissä on sitten muuten 2 jääkonetta täällä näin. Sweet. Tää on jääkoissa jossain isommaksi areenalla niinku Hartwallilla tai jossain. Nyt ollaan Mikkelissä ja 2 jääkonetta. Kauniisti ajelevat.
voittoon. Näin siis tänään. Oi perseen peris. Ja hyvä yleisö, Jukuri toivottaa teille No, torstaina jatkuu Tampereella sitten nää pelit. hyvää ja turvallista.